jaksaa. 8, come on! Voit sä olla vähän aikaa hiljaa? Pakkohan sua tsempata, et sä saa muuten mitään aikaiseksi. Vai haluut sä, et sun käsi ei kuntoudu entiselle enää koskaan? Nyt riittää. Oot sä aina ollut tollanen looseri? Vai toi valitus vasta onnettomuuden jälkeen? Pidä turpas kiinni! Heidi sanoikin, että sä itket kuin vauva. Mut en mä nyt sentään kuvitella. Mitä sä...